jättää taakseen. Peltoarvo nousee maalin takaa, yrittää pyöräyttää! Roki menee 0-1 johtoon, kun 8.20 on ottelu ensimmäistä erää jäljellä. Hyvä pyöritys Rokilta ja ansaittu avausmaali. Kyllä joo, tämä alku on ollut sinällään kuitenkin Rokin hallinta ja pakko ihalla tuolla tapailla tämäkin maali tuli. Että ei, niin, kukaan nyt harvemmin noita vanhaaikaisia kokeillaan, mutta hyvä yritys nyt. Ja tietysti varmaan voidaan yhtyä siihen niin, että vähän saikkuisen piikki, kun he vanhaaikaiset saisi ikinä mennä sitä. Niin, kyllä se näin on. Tässä Joki Erkkilä ei saa kiekkoa omille. Laukaus viivasta ja kiekko maaliin! Upea veto Olli Aitolalta ja kuka siinä pääsi ohjaamaan välistä? Tenosalmi. Ville Tenosalmi, kun on mies, joka kiekon pistää maaliin, vaikka siinä sitten... Niin, kyllä, Aitola käy kiekon koppaamassa ja se on Ville Tenosalmen ensimmäinen maali Mestiksessä. Komea maali. Kyllä joo, hieno silmäkäsikoordinaatiota tietysti Tenosalmelta, että sai tuon ohjari ja ei se nyt sitä sellaista paljon jäänyt mahdollisuuksia sen jälkeen. Niin, ykköskenttä on sillä tavalla muuttunut, että Siksnisin paikan on ottanut Antti Järvelä. Nyt on Sorekilla kiire. Loistava paikka Samuli Vuokniemelle. Peli on 2-1. No nyt se tuli sitten se ensimmäinen oman pään sähläys ja YP Akatemia tekee maali. Kyllä tästä juuri puhuttiin, että oli kovasti olin kommentoimassa sitä, että Roki pitää peliä yllättävänkin hyvin tällä hetkellä näpeissä. Ja Akatemialla on tuntunut itseluottamus vähän horjuva, että jatkuvasti kiekolliset ratkaisut on tosi huolimattomia, mutta nyt oli sitten komea viimeistely tuohon virheeseen. Noinkohan Samuel Salonen merkataan tuohon maaliin syöttäjäksi. Hyvän työn kuitenkin Samuel Salonen siinä tekee. Ei isoa työtä, mutta hyvän työn kuitenkin tekee paineen ja sitä kautta kiekon menetys. Ja nyt on ainakin avaimet kädessä Rokilla sinänsä. Klytserov viereen. Sitten lähtee laukaus ja kiekko maaliin! Näin se vaan lähtee toimimaan, kun sitä tarpeeksi aikaa käynnistelee. Kiekon iskee maaliin Antti Järvelä, joka saa vastuuta. Ja vielä jatkuu Roki ylivoima. Nyt siinä oli ensimmäisen kerran joku ajatus tuossa ylivoimassa. Ja heti maali. Zorek merkitään siihen syöttäjiksi yhdessä. Hetkinen. Ottaa kiekon tuohon syliinsä. Aloitus siitä. Tenosalmi ampuu ja ampuu kiekon maaliin. 3-2 on peli. Tenosalmi tekee kylmän viileästi vielä toisen maalin tähän otteluun. Ensimmäinen maali Mestis uralle tänä päivänä ja sen jälkeen aloituksesta väkevä laukaus yli. Oskari settää sen räpyillä käden olkapään ja peli on 3-2. Erittäin näyttävä laukaus ja siitä ollaan puhuttu, että ei pelkästään maalin muodossa, muutenkin tämä nelosketju on ollut tänään äärimmäisen piirteä. Virtaisesti lähtee luonnollisesti myöskin toiseen poispäin Jyväskylästä. Että nyt pääsee Rokikin. Hyvä kiekko riistaa ja kiekko maaliin. Peli on 3-3. Ja herra jestas, minkälainen peli tästä vielä saadaan aikaiseksi. Joona Tolvanen iskee kiekko häkkiin ja nyt alkaa Joelsundin tolppa tuntua aika tärkeältä. Kyllä joo, aika lailla isomman merkityksen sai just tässä. Tämä vähän tuntuu, että tämä kolmannen erään alku on ollut aika lailla justiin päinvastainen kuin toisen erään loppu esimerkiksi. Siellä on Tenosalmi itse asiassa lapajäässä odottamassa hattutempua. Se ei odottamalla tietenkään lapaan tule. Sitten loistava maali! Herra jestas, mikä laukaus lähtee! Polvilla oleva Oskari setää sen yli ja ylärimaan kautta takanurkkaan vielä. En pikkasen aikaa piti hieroa silmiä, että menikö tosiaan maaliin, mutta sieltä se vaan kuule reppuun heilahtaa, kun ampuu. Siitä ottaa muittari kiekon matkaansa ja aivan päätyviivalta nostaa vielä kiekon. Meneekö se sitten yli, Oskari Setäsen, vai? Siinä jää etukulmaa semmoinen kuuluisa kenkälaati. Pietilä nousee maalin eteen. Kiekko pyörii maalin edessä, mutta ei pääse Rokipelaajat rokottamaan siitä sen paremmin, vaan JYP Akatemia onnistuu purussaan. 13 sekuntia jäljellä. Vieläkö kerkeää? Ei kerkeä, vaan Arttu Likola ottaa kiekon. Ja Antti Antinaho on lopulta kaveri, joka pistää pelin 5-3. Ajassa 59-54 JYP Akatemia naulaa tämän homman 5-3 ja Antti Antinaho on maalin tekijä. Arttu Likola on siinä syöttäjä. Eikä auta mikään Rokia siinä tilanteessa. 5-3 on tosiasia ja tämä peli alkaa olla lehdistötilaisuutta vaille valmis. Nousijajoukkueen Roki kohdattu nyt 5-3. Tietysti maalin peli kuitenkin, jos tyhjää maalia nyt ei oteta mukaan, niin minkälainen peli? Aika tiukka vääntö loppujen lopuksi. Joo, olihan se tiukkaa vääntöä koko peli, että
erikoistilanteisiin ratkesi taas kerran. Niin, oikein kliseisesti. Siinä, oliko tuon 2+2 aikana, niin oliko siinä semmoista pientä ulospuhalluksen tuntoa tai muuten, koska sitten tuo kuitenkin tuo viimeinen 2 minuutin ylivoima oli huomattavasti paremman näköistä kuin... En mä tiedä, onko se joku psyykkinen juttu, että tuntuu, että sitä olisi sitä ylivoimaa sitten niin paljon, että siinä mukaan ehtisi ulos puhallella, mutta en tiedä. No, kapteenin ominaisuudessa pääsit nyt nostamaan sitten omasta joukkueesta hahmoja tästä pelistä. Kenetkä nostaisit teidän joukkueesta tänään esiin? No, siellähän oli Ville Tenosalmi, teki 2 maalia, Mestis ura ensimmäinen maali sinne, ja sitten Antiaho Atte teki tyhjää, mutta teki kumminkin ensimmäisen maalin, mutta koko neloskenttä niin kyllä niin kuin huikea suoritus tänään, että iso hatunnosto sinne. Ei sen kummemmin kuin onnittelut vielä 3 pisteestä, onnittelut myös koppiin. Minä päästän Kalle sinut tästä irti. Kiitoksia. Tervetuloa Mestisotteluun JYP Akatemia Roki -lehdistä tilaisuuteen. Ottelu päättyi jännittävien vaiheiden jälkeen 5-3 JYP Akatemian voittoa. Otetaan valmentajien kommentit, ja valmentajien kommentit aloittaa Roki Petteri Hirvonen. Kiitoksia. Hyvää taistelua, mutta ei vaan ihan riitä, että tuolla puolustusalueella tehdään muutamia vähän isoja virheitä, ja ne nyt on maksanut tänä viikonloppuna näitä pisteitä, että oppia, niitä ehkä saa sarjaa alempana vähän anteeksi, ja sitten toinen toimeen ylivoima, niin sieltä puuttuu pari miestä, niin se on nyt ollut viime aikoina vähän vaikeaa, että sieltä voisi tulla niinku tukea tuohon 5-5 pelaamiseen jonkun verran, mutta se on vähän hakusessa, mutta piru ylpeä kuitenkin joukkueesta ja jätkistä, että ne lyö kyllä itsensä hyvin likoon ja pystyy niinku joka ilta taistelemaan kuitenkin pisteistä, ja se tässä on kuitenkin se tie, millä me voidaan mennä eteenpäin. Ja kaikki kunnia kotijoukkueelle, että oli paremmalla jalalla kuin me tänään vähän liikenteessä, oltiin vähän sen takia vaikeuksissa koko ajan siellä, mutta tällaista jääkiekkoelämä on. Kiitoksia, ja sitten JYP Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi. Kiitos. Pisteet maistuu eilisen tappion jälkeen, ja semmoinen vahva työmoraali asenne tähän päivään oli niinku se meidän iso asia, että me ollaan valmiita pelaamaan, että meillä varmasti tulee tänään vastustaja, joka nimenomaan on periksi antamaton ja kova taistelemaan ja puolustaa erittäin tiivisti tuon oman alueen. Ja se oli semmoinen niin kuin lähtökohta tänään tuohon päivään. Ja alku oli vähän meiltä vaikea. Voi sanoa, että onneksi vastustaja teki sen maali, että se oli meille pieni herätys tuohon alkuun, että miten sitä peliä pitää lähteä pelaamaan. Se antoi syttyä vähän lisää meidän omaa rytmiä, meidän paineistukseen ja meidän omaa hyökkäyspelaamiseen. Ei oltu riittävän huolellisia kiekollisen pelaamisen osalta tänään. Syötöt turhaan meni laitojen puolelle, olisi pystynyt pelaamaan enemmän lapa ja lyhyt syöttöpeliä, mutta se riitti tänään. Tiukka viikko, 3 peliä, 2 vieraspeliä, 2 pitkää vieraspeliä. Rovaniemeltäkin on pitkä matka tänne, ja mutta ylpeä siitä, mitä tällä viikolla saatiin aikaiseksi, 6 pistettä. Se on hieno saavutus tässä sarjassa, ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia valmentajat, ja tässä vaiheessa, jos medialla on kysyttävää, niin se onnistuu. Odotetaan hetken aikaa, niin saadaan mikrofoni tuonne päälle siitä. Jes, eli Kauppisen Niko, keskisuomalainen, ja kysyisin tuosta Tenosalmin muittari Vuokniemi-kentästä aika liekäisen tänään, niin mitä sanot siitä? Me jouduttiin tuossa eilen illalla 11 aikaa puhelinliikenteeseen, mietittiin vähän, että mitä me tehdään liigan kokoonpanojen kanssa ja meidän kokoonpanojen kanssa ja JYPin A-kokoonpanojen kanssa, ja päätettiin, että aamulla 9.30 kokoonnutaan tuonne katselemaan, mikä on tilanne, ja akatemia koppiin kello 10 sitten siitä perään, ja siinä tehtiin päätökset ja luotiin vähän uudet kokoonpanot. Hieno tilanne tänään, Mikko Virtanen pääsi pelaamaan liigapeli. En tiedä, miten ottelussa on käynyt, mutta sen kautta tämä alkoi purkautua. Ja haluttiin hakea tuommoinen energinen kenttä, ja
Tenosalmen Villellä oli varsinkin tieto siitä eilen, että tuota tulee tänään pelaamaan ja on pystynyt valmistautumaan tässä sillä tavalla, että on henkisesti ja fyysisesti erittäin hyvässä kunnossa ja tiesi, että tänään oikeasti on se paikka, missä pääsee niin kuin näyttää se oma vahvuutensa. Ja Saarijärven miehet oli tänään vahvoja. Ilmeisesti Saarijärven ulkojäällä on hyvät kikat opittu ja pystyy tänään sitten esittämään niitä juttuja täällä. Kiitoksia ja vielä, jos medialla on kysyttävä, niin se on mahdollista. Jos ei kysyttäviä ole, niin Rovaniemen kiekolle oikein turvallista kotimatkaa ja muut lähdetään nukkuun. Kiitos.